nousta. Niin, mutta katsotaan tämmöstä taistelua. Ei lähde aina helpolla nää kesä- tai syksylaskettelut tai ylipäänsäkään kun ei ole lunta, niin täällä on tämmössä aivan käsittämättömässä pusikossa. Koitetaan edetä tonne ylöspäin tässä päätettiin just, että otetaan sukset pois selästä, otetaan ne käteen. Ne ei tökin noihin pusikoihin, ne on niinku ihan tämmöstä läpi se pääsemään tätä rääsikkää on tää maasto. Keli ihan tajuton, tyyni meri. Aurinko paistaa. Pikku pakkanen yöllä. Maa on vieläkin vähän jäässä. Mennään kohti ihan uutta laskupaikkaa, missä ei ole kummakkaan käyty. Ja näytti hyvältä kauempaa, spotattiin sitä. Ja koitetaan päästä laskeen tänäänkin. Saa nähdä, päästäänkö me tästä ikinä tästä ryteiköstä pois. Tuu mitään tolokkua tässä hommassa. Se on laskettelun riemua. Toivottavasti se on edes lunta ylhäällä. Joo. Varmaan eksytään, mennään väärään pouliin. Mustikkaa on hyvin. Sinne mennään. Päästiin tosiaan tänne lopultakin sen kauhean pusikon läpi tänne ylös ja päästiin näkemään mäkeä vähän miltä se näyttää laskua ja näyttää periaatteessa hyvältä. Siinä on vähän railoja ja sitten on keskellä taas jäätäkin tuossa välissä ja kaiken näköistä, mutta seikkailu mielellä lähdetään kattoo miltä siellä näyttää. Mennään köysillä noita railakohtia tuossa noin, pannaan köysi kehiin vaan ettei tipata mihinkään koloon. Ei tossa hirveän paksusti ole tuota jäätä tai lunta, mutta pakko se on kuitenkin varautuu. Ei kai siinä. Millä leviämpi, niin se on istunut tosi hyvin. Tähän mun on se istuu, kun tässä on noin Dynafitin paikat. Se muijahtaa niin. Tukka hyvin, kaikki hyvin. Ja Hans. Päästiin lumelle eli jäälle. Ruvettiin junttaa rautoja jalkoihin ja lähdetään köpöttelee ylöspäin ja päästään ainakin vähän matkaa laskettelemaan. Pelätään isoja kiviä, tuolta tulee tuolta ylhäältä tässä semmosia valkoisia isoja kiviä tää laakson pohja täynnä ja yhdet jäljet tuolla lumessa, että jos alkaa kolina käymään, niin me koitetaan niin juosta mahdollisimman lujaa rinnettä ylös johonkin suuntaan. Mieluiten vasemmalle tai oikealle, ei suoraan. Railoa. Eli yksinkertaisesti lähtee noin. Pyöritetään 3 kertaa käden ympäri. Toi keskelle, toi tuolta laaja yli ja vedetään, eli se on siinä. Se on ehdottomasti parasta. Paukuta vaikka ohi siinä. Joo, varas silmäkulma. Olla. Päästiin järjänteen päälle ja nyt sitten pitäisi vissiin lähteä laskemaan alas täältä päin. Ja joudutaan vähän saisteppailemaan tai kävelemään. Tuossa on aika jyrkkä toi alkupätkä tuossa. Tippuu sen verran paljon, että jotenkin ei pääse suksilla tosta, niin varmaan helpoin mennä kävelemään. Se oli onneksi aika hyvin lunta. Että tuntuu tämän pysyvänkin tässä. Niin on.
Ihan hyvä mäki saatiin loppupeleissä. Joutaan laittaa jäärauhat vielä jalkaan tässä loppupätkään, niin jäinen ja kivinen tossa, tai se on niin pieni kohta, mitä ei oikein voi laskea eikä haluta rikkoa keihäitä, niin saatettaisiin itse asiassa kaatuukin, se sen verran jyrkkää jäinen, ettei siinä pysy pystyssä. Niin laitetaan rauhat jalkaan ja käpytellään vähän matkaa alas ja ehkä lasketaan tuo viimeinen läntti tosta vielä alas, viimeiset kurvit siinä. Ja tällaista tää välillä on toisaalta. Ihan niinku hirveä duuni. Pääsee tänne ylös, pääsee lumeilla, mutta kyllä se palkitsee. Oli niinku mahtavaa olla tuolla ylhäällä taas. Niinku monta tuntia rämmittiin. Kaikennäköistä risukkoa, kutareikkoa. Hyvä, ettei kasteltu kenkiä suurin piirtein vastaavaa. Varmaan pari tuntia niinku könyttiin tohon, missä niinku alkoi olla oikeasti järkevää liikkua edes. Tehtiin se virhe tosiaan, että mentiin vähän pusikon kautta jälleen kerran. Monta kertaa on manannut, ettei me enää ikinä. Ja taas tuli tehtyä se. Mutta hyvä fiilis kaiken kaikkiaan. Nyt mennään tää loppu tästä alas vielä ja köpötellään, koitetaan löytää joku järkevämpi reitti tonne Laakson pohjalle ja autolle. Aika liukasta. Joo.